katsotaan. Otetaanhan koivuropsia terveellisiä kuituja. Perkele siitä, kun otetaan kuormaan. Katsotaan nyt, kuka on kuka. Perkoista ei saa. No perkele. On se noppe. No perkele, sehän on Kesla Insta. No ilmakas tää voimo on. Entä sä tiedä kumpi voitti sen kaksin taas? Nyt se on mailikameran kuva. Niin. Kumpiko isomman pinoon teki?